Mình ta uống lại qua đó ơi. Näkyykö? Where you come from? Finland. Finland. Phải tao mày đi. Tao đây, gì tao đây, chúng lên hòa mình đông ăn. Hả? Lên hòa mình đông ăn. Hả? Lên thì vào béo mình đông ăn quá. Đông ăn. Đấy ơi. Đông bữa. Näin, niin sit se näkyy se norsu. Eihän se norsu maha tähän kovaa. Nyt se lähti menemään. Se tuolla luulee, että sulla on niitä. Jee, ihan. Tässä. Nyt se lähti. Menee meidän Ronsu, me mentiin äsken. Hän oli oikein mukava tapaus. Nyt on tukka pystys, kun on koko päivän käynyt snorklailemassa tuolla. Käytiin sellaisessa makeassa luolassa, mihin uitiin sellaista tunnelia pitkin. Ja nyt mä en tiedä mikä tämän saaren nimi on, me ollaan jollain tällaisella pikkusaarella. Mä olisin halunnut ottaa tuolta pitkähäntäveneestäkin vähän videoa, mut siellä toi vesi lentää sen verran, et ei siellä oikein hirveästi viitti kuvailla. Väsyttää, menisin nukahtaa just tohon veneeseen. Nyt saatiin vähän jotain ruokaa. Ruokaa kohti jatketaan vielä jonnekin snorklauspaikalle ja sitten lähdetään himiksi. Näytän teille vähän miltä täällä näyttää. Siellä toi toinen tai keskimmäinen on meidän häntävene. Yksi tosta välistä jotain. Tässä on meidän iltabaari, missä me käydään aina vetää muutamat iltajuomat. Ja tuolla oli tommonen ihan pieni koiravauva. Hän oli oikein suloinen. Voi.